On kukkakedon tilalla traktori, se punainen on väriltään. Mitä me kaikki tekisimmekään Ilman sinua. Hei Tomi traktori, sun apuun aina luotetaan. Hei Tomi traktori, me kaikki sulle hurrataan. Oli ihana syysaamu kukkakedon maatilalla, mutta päivästä ei tainnut tulla parhaimpia. Ensinnäkin hinku sääli itseään. Vehnän puinti oli ohi ja nyt hänellä ei ollut mitään tekemistä. Tomi yritti piristää häntä, mutta ei se auttanut. Hinku tunsi itsensä turhaksi. Maatilalla Purre aiheutti Viiville ongelmia olemalla kissojen tapaan nirso ruuan suhteen. Purre! Aamiaiselle! Mikä hätänä? Olet aina pitänyt tästä. Ostin sen sinulle. Kuulehan, Purre. Tässä. Juo sitten maitoa. Eikö maitokaan enää kelpaa? Ehkä syöt sitten myöhemmin. Tapaan Matin puutarhassa. Meillä on tänään omenanpoimintapäivä. Hei Viivi! Vau, onpa satomme hyvä tänä vuonna. Tiedän. On parasta aloittaa. Tauon paikka, Matti. Niin, juoma maittaisikin. Juo sinä. Minä palan kotiin syöttämään Purrea. Tai ainakin yrittämään. Katso, Purre, sardiineja. Savusillejä. Voi Purre, oletpa sinä nirso. Tällä välin Tomi vilkaisi hinkua. Hän oli yhä kyllästynyt. Tomi yritti keksiä vanhalle leikkuupujumurille jotain tekemistä. Tomi! Mutta Viivi kutsui hänet takaisin puutarhaan. Hinku päätti nukkua. Tämä saa riittää, mutta niitä jäi paljon puihin. Tiedän. Toivottavasti ne käyvät kaupaksi. Vie lasti torille, niin sittenpähän saamme selville. Me viemme loput sillä aikaa talliin. Selvä. Nähdään. Kuule, Tomi, mennään takaisin. Keksin juuri, mistä Purre varmasti pitää.
Tässä lautanen kermaa. Herkkuasi. Voi ei, etkö enää syö kermaakaan? Sillä välin Tomi on purkanut lastin. Laatikoita oli niin paljon, että osa päätyi hingun päälle. Viivi parka. Purre oli entistä nirsompi. Kaalia. Papuja. Sieniä. Oi, luovutaan. Hinku nukkui yhä, ja tietämättään hän aiheutti aikamoisen sotkun. Reetu ajoi pihaan. Kaikki farmarit ovat saaneet hyvän sadon, joten torille ei kannata viedä enempää. Oi ei. Mitä me teemme? En tiedä, Viivi. No nyt minun pitää ruokkia kanat. Soin ole myöhemmin. Selvä. Matti oli lähdössä, mutta Tomi pysäytti hänet. Hänellä oli idea, mutta hän tarvitsi apua. Mitä nyt, Tomi? Haluatko minun vilkaisevan talliin? Vau! Mikä sotku! Mistä tämä tuli? Ja Tom kertoi Matille hienon ideansa. Oh, tajuan. Selvä. Ehkä. Hei, kokeillaan sitä. Mitä tallissa oikein tapahtuu? Matti halusi yllättää Viivin, joten hän pyysi Reetua pitämään hänet pois tieltä. Älä viitsi, Reetu. Miksen pääse sisään? Miten niin vaarallista? Mitä Matti tekee? Uutta pakoputkea sinulle. No, kai vanhasi on hieman äänekäs. Hyvä on, nähdään myöhemmin. Sisällä kaikki tekivät töitä. Valmis. Katsotaan, toimiiko. Hyvä. Kuule, Reetu, jotain on tekeillä ja minä haluan tietää, mitä se on. Viivi, voit tulla sisään. Saanko esitellä Hingun erikoisomenamehukoneen? Voi Matti, nerokasta! Nyt voimme käyttää hyödyksemme loput omenat. Älä minua kiitä, vaan Tomia. Hän sen keksi. Kiitos Tomin, kaikki olivat tyytyväisiä. Matti lähti torille mehun kanssa. Hinku tunsi olevansa hyödyksi. Eikä Viivin tarvinnut murehtia omenoistaan.
hänen tarvitsi enää murehtia Purresta. Voi Purre, tulehan. En usko tätä. Sinä juot omenamehua. Oletpa sinä tosi hassu kissa.